kuva näkyy. Kuikatkaa jotain, kun näkyy. No niin. Eli tänään QR-store on aiheena ja 15 minuuttia niin kuin aina. 14 minuuttia jäljellä mennään saman tien aiheeseen. SQL Server 2016 tuli viime viikolla vai toissa viikolla julkiset pitit saataville, ja nyt aletaan käymään sen uusia ominaisuuksia läpi. QR Store on semmoinen ominaisuus, jonka tarkoitus on se, että jos meillä on jotain kyselyitä tai kuormitusta kannassa, joka saa kannan tai meidän kyselyt toimimaan hitaasti, mutta ei niin, että myös aina hitaita. Eli yritetään jälkikäteen selvittää, että mikä täällä on ollut se hidastava tekijä tai miksi ihmeessä tämä kysely on aina välillä hidas ja välillä nopea ja mitä siellä oikein tapahtuu siellä kannassa. Niin, työkalu sen helpottamiseen, ei mitään uutta, kaikki tuo data, mikä siellä on ollut aikaisemmin, niin on ollut jo aikaisemmissa versioissa, mutta on vähän hankalasti ollut DMV:n kautta löydettävissä. Kohta näette, mikä se QR Store on, mutta ennen sitä, miten QR Store otetaan käyttöön, niin mille tahansa tietokannalle ominaisuudet. Sen jälkeen tänne on tullut uusi flagi nimeltään QR Store. QR Store on oletuksena false, laitetaan se trueks, laitetaan niin ne arvot käyttöön, kuinka paljon se saa käyttää tilaa ja miten nopeasti data häviää sieltä. Hyväksytään muutos, niin sen jälkeen QR Store tulee näkyviin. Eli tässä ei äsken näkynyt tätä haaraa, sen jälkeen se siinä näkyy. Mitä se tekee? Niin mulla on täällä AdventureWorks tietokanta, DV-tietokanta, ja sinne kytkin QR Storen tuossa hetki sitten päätä. Ja mitä se tarkoittaa? Niin kun täällä on tullut tämä haara, niin siellä on muutama raportti. Ja tässä on niitä raportteja auki, laitetaan ne kiinni. Noin. Lähdetään menee sillä, että otetaan ensin Top Resource Consuming queries, niin sä saat semmoisen näkymän, missä viime ajalta ja voit vaihtaa sitä niin ne katseluikkunaa asetuksista, että mikä se katseluikkuna on ja miten niitä akkaroidaan. Mutta viime aikoina, mitä täällä kannassa on tapahtunut? Täällä on muutamia ihmekyselyitä niin kuin pienempiä. Sitten mulla on yksi, niin ne, joka hakee faktataulusta, jota mä oon innerjoinannut itsensä aika monta kertaa, jolloin se on selkeästi isoin kysely. Lähinnä sen takia, että mä saan jonkun semmoisen niin kuin isomman kyselyn tähän testikantaan aikaan. Mä klikkaan siitä, mä näen sen execution planin tässä alhaalla. Jos mä klikkaan jotain toista kyselyä, mä näen sen execution planin tässä alla. Mitä mä näen tässä? Niin mä näen, miten se kyseinen kysely, niin minkälaisia planeja se on saanut ja miten ne on performoinut, eli kuinka kauan ne on vienyt tässä tapauksessa aikaa, mutta mä voin vaihtaa sitä yksikköä, että mä katson vaikka, että kuinka paljon CPUta se on vienyt, selkeästi niin kuin tämä kysely ei vienyt CPUta, koska näiden suhteellisesti näiden muiden osuus kasvoi, kuinka monta kertaa niitä kyselyitä on ajettu ja niin edelleen, niin lukuja, kirjoituksia, muistinvarausta, fyysisiä lukuja. Kun me ollaan jostain kyselystä kiinnostuneita, niin me voidaan painaa tuolta, että träkkää tätä kyselyä. Ja silloin kun se träkkää sitä kyselyä, niin me avattiin itse asiassa toinen rapsa, joka on tämä tracked queries. Ja sen jälkeen me nähdään niin ne aikaikkunassa se, että miten tämä kysely
on suoriutunut ja minkälaista suoritussuunnitelmaa se on ylläpitänyt, jolloin me päästään kiinni siihen, että näin se suoritussuunnitelma on ajan kuluessa vaihtunut, jolloin esimerkiksi just semmoinen, että meillä on ERP-järjestelmä, jossa on kaksi yritystä ja pienempi yritys ja isompi yritys, niin sama kysely saa joko sen pienen yrityksen suoritussuunnitelman tai sitten sen ison yrityksen suoritussuunnitelman niin ne, ajoin ja sen perusteella se joko toimii nopeasti tai hitaasti. Kun me ollaan jotakin kyselyä katsottu ja me havaitaan, että sen suoritussuunnitelma poikkeaa ajan saatossa, nyt mulla nämä mun demokyselyt, niin näistä ei niin kuin paljon suoritussuunnitelmat poikkea, mutta jos me halutaan jokin kysely sen jälkeen pakottaa tiettyyn formaattiin, niin kun meillä se kysely tässä on, niin plan guidit on ollut aina olemassa, mutta niiden käyttö on ollut vähintäänkin työlästä, niin nyt kun sä träkkäät ja löydät sen ajan hetken täältä näin niistä eri kyselyistä, että tuo on se pläni, jolla mä haluan tätä kyseistä kyselyä aina tästä eteenpäin ajaa, niin se painat tosta. Ja sen jälkeen pläni on käytössä, se teki plan guidein, ei mitään erikoista, mitä ei olisi ollut olemassa jo aikaisemmissa versioissa, mutta aika paljon helpommin toteutettuna kuin aiemmin. Ja jos me halutaan yleisesti katsoa palvelinta, niin mä oon jossain toisessa tietokannassa, jota en ole tässä. Minnekäs minun hienot graafini hävisivät. Vähän pitkä yksikkö. No niin, nyt alkoi jo tulla. Niin me voidaan katsoa tällä overall resource consumptionilla niin ne yleisesti mitä täällä on tapahtunut, ja sitten kun me joku ajan hetki nähdään, että tuo meitä kiinnostaa, niin mä tuplaklikkasin siitä ja sen jälkeen pääsen katsoa kyseistä ajan hetkeä ja alan jo löytää niitä kyselyitä, että mitä täällä oikein tällä hetkellä tapahtuu, että niin ne tämmöisiä aika mitättömiä kyselyitä ajossa, ja sitten on tämmöinen megakysely, niin mitäs tässä megakyselyssä oikein tapahtuu. Sinänsä tässä ei ole mitään vikaa, tämä on vaan se noin 200 gigatavun faktataulun tehty selekti, niin se on luonnollisesti aika paljon isompi kuin nämä mun Adventure Worksin tavallisten taulujen kyselyt. Sinänsä niin kuin se tässä tilanteessa ei tarkoita mitään poikkeusta, mutta todellisessa tilanteessa tuosta te näkisitte, että tuolla hetkellä palvelemalla on joku ongelma, mitkä kyselyt siellä on ollut ajossa, ja klikkaamalla sitä ajan hetkeä, niin pääset porautumaan siihen kohtaan. Ja toisinpäin, vähän toisesta näkökulmasta katsottuna, niin ne mitä kyselyitä niin ne kumulatiivisesti kauttuna, mitkä siellä on ollut viimeisen tunnin aikana ajossa. Eli vähän niin kuin pikkuisen sama kuin ne tuo, mutta valmiiksi sulle kyselytasolle pureskeltu. Tuon kummallisempi se ei ole, ja niin ne tuon monimutkaisempi se ei ole ottaa käyttöön, mutta tietenkin alkaa kerätä dataa vasta siitä hetkestä eteenpäin, kun sen kytkee päälle. Prosessi on asynkroninen, eli se service, joka tuonne sisälle käynnistyy, niin käy katsomassa niitä ihan samoja niin kuin DM-tauluja, missä ne kaket planit ja kaket SQL on ollut, tai SIFO-tekstit on ollut aiemminkin, ja lukee niitä, en tiedä itse asiassa millä frekvenssillä, mutta tähän raporttiin ne tulee muutaman sekunnin viiveellä siitä, kun kyselyn on ajanut, ja niin ne sitten se poistaa niistä tauluista
systeemit on ollut sitä kamaa sitä mukaan, kun mitä te olette laittanut maksimimääräksi sille säilytysajalle tai tilan käytölle. Mutta käytännössä johtuen tästä toteutusmallista, niin tämä ei hidasta sitä teidän tavallista kuormaa. Että se normaali kuorma ei ole synkroninen, tai kun tämä tilastojen luonti ei ole synkroninen sen normaalikyselyn suorituksen aikana, niin käytännössä tämä voi kytkeä huoletta päälle, eikä hittiä pitä siihen performanssiin tulla. Siinä mä olin sikanopea, 12 minuuttia. Aihekin oli onneksi nyt vähän lyhyempi. Kysyttäviä. No, ei kysyttäviä.